rukoilla. Kirkkauden Herra, me kiitämme sinua, että saamme tulla kasvoisi eteen ja pyhän sanasi ääreen. Ja me rukoilemme, että sinä avaat meidän sisimpämme vastaanottamaan, kuulemaan oikealla tavalla. Herra, että me todella näkisimme ja todella ymmärtäisimme, mitä sinä itse tahdot meille pyhän henkesi kautta, palvelijasi suun kautta puhua. Herra, kiitos, että sinä olet meidän keskellämme. Kiitos, että sinulla on rakkauden ajatukset meitä kohtaan. Ja kiitos, että sinä tahdot auttaa meitä löytämään sinun tiesi elämämme kaikissa vaiheissa, toteuttamaan sinun tahtoasi ja tuomaan kunniaa sinun suurelle pyhälle nimellesi. Herra, kiitos, että olet meidän keskellämme tässä hetkessä. Aamen. Aamen. Isaiah chapter 11, please. Jesajan 11. luku. And verses 2 and 3. Sieltä jakeet 2 ja 3. We're talking about the sevenfold Holy Spirit. Puhumme seitsemänkertaisesta pyhästä hengestä. There's only one Holy Spirit. On vain yksi pyhä henki. There is a rather big denomination. On olemassa aika suuri kirkkokunta. Who teaches that there is more than one Spirit. Joka opettaa, että on enemmän kuin yksi henki. They say there's the Spirit of Jesus. Sanovat, että on Jeesuksen henki. And there's the Holy Spirit. Sitten on pyhä henki. But this is nonsense, friend. Mutta se on mielettömyyttä. He is the same Spirit. Hän on sama henki. You would find that in Acts chapter 16, for instance. Ja sen voit havaita muun muassa Apostolien tekojen 16. Paul says he wanted to go into Bithynia. Paavali sanoi, että hän halusi mennä Bituniaan. But the Spirit of Jesus stopped him. Mutta Jeesuksen henki esti häntä. And then he wanted to go somewhere else. Sitten hän halusi mennä jonnekin muualle. But the Holy Spirit stopped him. Mutta pyhä henki esti häntä. These two different spirits, of course. Olivatko nämä kaksi eri henkeä? Ei tietenkään. So it is the sevenfold Spirit of God. Se on seitsemänkertainen Jumalan henki. And we've already looked at the Spirit of the Lord in verse 2. Olemme jo katsoneet Herran henkeä jakeessa 2. And remember it said the Spirit of the Lord shall rest upon him. Ja muista miten sanottiin, että Herran henki on lepäävä hänen päällään. There would never be cause for the Spirit to withdraw. Siellä ei olisi koskaan syytä, että hengen täytyisi väistyä hänen päältään. This is the only thing that John the Baptist was told. Ja tämä on ainoa asia, josta Johannes Kastajalle kerrottiin. You'll know the Messiah, he said. Tulet tuntemaan Messiaan, hänelle sanottiin. Because the Spirit will come on him and remain upon him. Koska henki tulee hänen päällensä ja jää hänen päällensä. What a difference that was. Miten suuri ero siinä todella olikaan. Yesterday we looked at the Spirit of wisdom. Eilen katsoimme tätä viisauden henkeä. Now today the Spirit of understanding. Ja nyt tänään ymmärryksen henki. But come on to verse 3 a minute. Mutta mennäänpä jakeeseen 3 hetkeksi. The special thing that is said about the Holy Spirit. Erityinen asia, mikä sanotaan pyhästä hengestä. Is that the Spirit would make Jesus of quick understanding. Sanotaan, että tämä henki tekee nopeaksi ymmärtämään. But particularly in the fear of the Lord. Mutta erityisesti nimenomaan Herran pelkoa. Now, vaikuttamaan. Fear is a very interesting subject on its own. Pelko sinänsä on mielenkiintoinen aihe. I've written a whole book on that, so I won't start today. Olen kirjoittanut kirjankin siitä niin, että en voi aihetta aloittaa tänään. You'll have to wait for the finished translation if we ever do it. Täytyy odottaa siitä kirjasta suomalaista käännöstä, jos sellainen koskaan tulee. But there are different kinds of fear. Mutta on erilaista pelkoa. And there are only two which the Lord allows. Ja on vain kaksi pelkoa, mitkä Herra sallii. One is natural fear. Toinen on luonnollinen pelko. The thing that makes you look up and down the street before you cross it. Se, mikä saa sinut katsomaan kadulle ennen kuin menet siitä yli. It saves your life many times. Se säästää henkesi monta kertaa päivässä. But that kind of fear never brings bondage. Mutta tällainen pelko ei aiheuta orjuutta. But it can become unnatural if you're not careful. Mutta se voi tulla luonnottomaksi, jos et varo. Like fearing the dark. Kuten että alkaa pelätä pimeätä. Or fearing to Friday the 13th. Tai pelkää perjantaita 13. päivää. This is the beginning of a fear of demon spirits. Se on riivaajahenkien pelon alkua. The other name for it is superstition. Toinen nimi sille on taikausko. And we have no superstition in the Christian church. Ja kristillisessä seurakunnassa emme hyväksy mitään taikauskoa. Yt meren alihup. Ulos sellainen kokonaan. Kyllä. And there's no place for superstition amongst God's people. Ei ole mitään sijaa taikauskolle Jumalan kansassa. Anything that becomes a superstition, out with it. Kaikki mikä tulee taikauskoksi, se heitetään yli laidan. We are dealing with truth.
Me käsittelemme vain totuutta. And when you know the truth, it makes you free. Ja kun tunnet totuuden, totuus tekee sinut vapaaksi. Superstitions don't make you free. Taikauskot eivät tee vapaaksi. There's somebody driving along the road. Joku ajaa tietämme. And a black cat runs across. Ja musta kissa juoksee tien poikki. Kill it if you can. Tapaa se, jos voit. Anteeksi. But what happened? Mutta mitä tapahtuu? Oh, they stop the car quickly. Pysäyttää auton nopeasti. Open the window. Avaa ikkunan. Spit out on the road. Ja sylkee tielle. This is the beginning of bondage. Tämä on orjuutuksen alkua. Oh, you say it's nothing. Sanot, ei se mitään ole. Uh-huh, but it can become very vicious. Mutta siitä voi tulla hyvinkin hankala. And God has said, fear not in the book. Ja Jumala on sanonut kirjassa, älä pelkää. He said it 365 times. Hän sanoi sen 365 kertaa. So that's one for every day of the year. Niin että kerran vuoden joka päivälle. And leap year, you just fear not anyone. Ja karkausvuonna joka tapauksessa ei pelätä. Kyllä. But natural fear never hurts anybody. Mutta luonnollinen pelko ei ketään vahingoita. But the fear of the Lord is the other one. Mutta Herran pelko on tämä toinen. That God allows and commands. Jonka Jumala sallii ja myöskin käskee. Because the fear of the Lord is to hate iniquity. Koska Herran pelko on pahan vihaamista. And the wonderful thing about the fear of the Lord is this. Ja suurimmoinen asia Herran pelosta on tämä. Perfect love has cast out the fear. Täydellinen rakkaus on karkoittanut pelon. So that it changes its character from fear to respect. Niin että se muuttuu luonteeltaan kunnioitukseksi. I've been married for 32 years. Olen ollut 32 vuotta naimisissa. And my wife, she's a little sister. Ja minun vaimoni on sellainen pieni sisar. Because I was very wise to do that, wasn't I? Tietysti olin hyvin viisas, kun otin sellaisen pienen. Kyllä. Eikö niin? She could never swing a rolling pin or anything at me. Hän ei voisi koskaan käsitellä millään hankalasti minua. And if she tried to be difficult, jos hän yrittää olla vaikea, I could deal with the whole situation with one hand. Minä pystyn käsittelemään tilanteen yhdellä kädellä. But nevertheless, there is a fear. Mutta kuitenkin on olemassa pelko. It's not a fear which makes me afraid. Ei se ole pelko, joka saattaa minut pelokkaaksi. It's a fear of respect. Vaan se on kunnioituksen pelko. We have such a marvelous relationship for 32 years. Meillä on niin suuremmoinen suhde 32 vuotta. But I don't want to do anything to upset the relationship. Että minä haluan tehdä mitään, mikä häiritsisi tätä suhdetta. Now the fear of the Lord is like that. Ja Herran pelko on samanlainen. So this understanding would make him quick in the fear of the Lord. Tämä ymmärrys tekee nopeaksi Herran pelkoa toteuttamaan. So that he wouldn't judge after the seeing of the eyes or the hearing of the ears. Niin että hän ei tuomitse silmän näöltä eikä jaa oikeutta korvan kuulolta. Well, how we need that, friend. Miten me tarvitsemmekaan tätä? Because we see things, we hear things. Koska me näemme asioita ja kuulemme asioita. And we need a understanding from the Holy Spirit. Ja me tarvitsemme ymmärrystä Pyhältä Hengeltä. As I told you the first day, just ever so briefly. Ja niin kuin ensimmäisenä päivänä kovin lyhyesti kerroin. Remember what happened when Mary came to the tomb of Jesus. Muistat, mitä tapahtui, kun Maria tuli Jeesuksen haudalle. And she saw the stone was rolled away. Hän näki, miten kivi oli vieritetty pois. Now she interpreted it a wrong way immediately. Se tilanteen välittömästi väärin. And she would have started a new doctrine if Jesus hadn't ruined it. Ja hän olisi aloittanut varmaan uuden opin, ellei Jeesus vienyt sitä luhistumaan. She said, they've taken away the Lord out of the sepulchre. Hän sanoi, ovat ottaneet Herran pois haudasta. And we don't know where they buried him. Emmekä tiedä, minne ovat hänet haudanneet. That's two wrong things she assumed. Siinä oli kaksi väärää asiaa, mitkä hän oletti. That people had taken him away. Että ihmiset olivat ottaneet hänet pois. And that he had been reburied somewhere. Ja että hänet oli uudelleen haudattu jonnekin. And she went around teaching this thing. Ja hän lähti eteenpäin tällaista opettaen. Then I understand why the Holy Spirit said to Paul. Silloin ymmärrän, miksi Pyhä Henki sanoi Paavalille. Just instruct the sisters in the church. Opeta sisaria seurakunnassa. No public teaching ministry for them. Ei mitään yleistä opettajan virkaa heille. Anteeksi, sisaret. Ymmärrätkö? Kyllä, kiitos. And so the Lord stopped the sisters teaching in the church. Niin Herra esti sisaret opettamasta seurakuntaa. It's like Martha, do you remember? Niin kuin Martan muistat. The brother was sick. Veli oli sairaana. And then he died. Sitten veli kuoli. And she started a new teaching because she couldn't understand. Martta aloitti uuden opin, koska hän ei voinut ymmärtää. She said, Lord, if you had been here, my brother wouldn't have died. No Herra, jos sinä olisit ollut täällä, veljeni ei olisi kuollut. What's wrong with that? Mitäs vikaa siinä on? There's nothing wrong with it. Ei mitään. If Jesus had been there, he healed him, I suppose. Jos Jeesus olisi ollut siellä, hän olisi ymmärtääkseni hänet parantanut. But was it good teaching? Mutta oliko se hyvä opetus? No, it was very bad teaching. Ei, se oli kovin huono opetus. Ask a centurion at Capernaum. Kysypä sadan päämieheltä Kapernaumista. Did Jesus have to be there to heal the servant? Tarvitsiko Jeesuksen olla läsnä
jotta palvelija parantui. Hey, he said, Lord, don't come in. Hän sanoi, Herra, älä tule minun tyköni. Ask the nobleman. Kai kysy sitten sitä aateliselta, jalosukuiselta. Did Jesus have to come and heal your boy of the fever? Tarvitsiko Jeesuksen tulla kotiisi parantamaan poikasi kuumeesta? No, he just said the word and it was done. Eihän sanoi vain sanan ja se tapahtui. So you see, to understand is important, friends. Ymmärtäminen on tärkeätä. And so we'll begin to grip with the subject now. Olemme käydä käsiksi nyt tähän aiheeseen. Because if wisdom is a key to guidance, sillä jos viisaus on avain johdatukseen, then understanding is a key to an intelligent Bible. Silloin ymmärrys on avain järkevään Raamattuun. And also to the understand the ways of God. Ja myöskin Jumalan teitten ymmärtämiseen. So we'll start in Daniel chapter 5. Aloitamme Danielin viidennestä. Daniel chapter 5 and verse 12. Viides luku jae 12. For as much, oh, you know the scene, don't you? Sin tunnet tilanteen, eikö niin? It's that great feast of Belshazzar. Belshazzarin suuret pidot. And the hand came, the fingers of a hand came and wrote on the wall. Ja sormet ilmestyvät seinälle ja kirjoittivat. Wasn't even a whole hand. Ei edes koko kättä ollut näkyvissä. And nobody could read it. Eikä kukaan kyennyt sitä lukemaan. Nobody could understand it. Ei kukaan voinut ymmärtää sitä. I think God was very wonderful. Minun mielestäni Jumala oli siinä suuremmoinen. He wrote it in such a way. Hän kirjoitti sen sillä tavalla. That all these demonic counselors were confused. Että kaikki nämä demoniset neuvonantajat olivat hämmentyneet. And so the queen mother came in. Ja niin tuli sitten kuninkaan äiti sisään. And she said in verse 11, there's a man in your kingdom. Ja hän sanoi jakeessa 11, sinun valtakunnassasi on mies. In whom is the spirit of the holy gods. Jossa on pyhien jumalien henki. And in the days of your father, light, understanding and wisdom. Jolla sinun isäsi päivinä havaittiin olevan valistus ja ymmärrys. Notice those three things she says. Huomaa nämä kolme asiaa, mitkä hän sanoi. Because she had recognized it. Koska tämä äiti oli ne todennut. Light, understanding and wisdom was in him. Valistus, ymmärrys, viisaus oli hänessä. Now verse 12. Jae 12. For as much as an excellent spirit. Sen tähden, että erinomainen henki. And knowledge. Ja tieto. And understanding. Ja myöskin ymmärrys. And interpreting of dreams. Ja unien selittäminen. And showing of hard sentences. Ja arvoitusten arvaaminen. And resolving of doubts. Ja ongelmien epäilysten ratkaiseminen. Was found in Daniel. Havaittiin juuri hänessä. Now let Daniel be called. Kutsu Daniel. And so in verse 14. Ja niin jakeessa 14. The king says to Daniel. Kuningas sanoo Danielille. I have heard of you. Minä olen kuullut sinusta. That the spirit of the gods is in you. Että sinussa on jumalien henki. And that light, understanding and excellent wisdom is found in you. Että sinussa on havaittu valistus, taito ja erinomainen viisaus. And nobody else can show me the interpretation. Eikä kukaan muu voi antaa mulle tämän selitystä. Isn't it a marvelous thing, friends? Eikä tämä ole suuremmoinen asia. That God had prepared this moment. Että Jumala oli valmistanut tuon hetken. So that only the servant of God could conquer it. Niin että vain Jumalan palvelija saattoi siitä selviytyä. You see, there are many voices in the world, says the scriptures. Raamattu sanoo, että maailmassa on monia ääniä. And particularly in these days. Erityisesti näinä päivinä. We say there's a new climate, new spiritual climate. Sanomme, että on olemassa uusi hengellinen ilmapiiri. And this is true. Ja se on totta. God's pouring out his spirit in the church. Jumala on vuodattamassa henkeänsä seurakuntaan. But that new spiritual climate is all over the world. Mutta tämä uusi hengellinen ilmapiiri on kaikkialla maailmassa. So there is a revival going on in many religions. Niin että monissa uskonnoissa on herätystä. There's a revival in demonism too. Myöskin demonisissa uskonnoissa on heräämistä. Spiritism is spreading everywhere. Spiritismi leviää joka paikkaan. And they come along with all sorts of interpretations. Ja ne tulevat tuoden kaiken näköisiä selityksiä. All sorts of understanding. Kaiken näköistä ymmärrystä. Oi, voi, voi. In the first week of this year. Ensimmäisellä viikolla tässä tänä vuonna. A little boy was lost in a family in England. Pieni poika eräästä perheestä Englannissa katosi. He left home. Hän lähti kotoa. His mother had married again. Äiti oli mennyt uudelleen avioliittoon. His new father was very hard on Hänen him. Uusi isänsä oli kovin ankara. So he said goodbye to his two little sisters and left. Hän sanoi näkemiin kahdelle pikkusiskolleen ja lähti. He was a very young boy. Hyvin nuori poika. And the whole nation knew about it. Ja koko kansa sai tästä kuulla. And the whole nation were anxious about this boy. Ja koko kansa oli kantamassa huolta tästä pojasta. And in a few days he could not be found anywhere. Ja jonkun päivän aikana häntä ei löytynyt mistään. And we rather felt the boy was dead. Ja meistä tuntui, että poika oli kuollut. And of course
People were beginning to accuse the parents. Ja tietysti ihmiset alkoivat syyttää vanhempia. Eventually he was found. Ja kuitenkin hänet löydettiin. He was found drowned in a sewage lake. Hänet löydettiin sitten hukkuneena. And but before they found him. Mutta ennen kuin hänet löydettiin. We had a day of prayer in London. Meillä oli rukouspäivä Lontoossa. And we felt to call on God for two things. Ja me tunsimme, että meidän pitäisi rukoilla Jumalalta kahta asiaa. The first that God would enable the police to find him dead or alive. Ensiksi, että Jumala auttaisi poliisia löytämään pojan joko kuolleena tai elävänä. Because the Lord knew where the boy was, of course. Koska Herra tietysti tiesi, missä poika on. But the other thing we prayed for was this. Mutta toinen asia, mitä rukoilimme, oli tämä. That God would confuse every spiritist. Että Jumala hämmentäisi joka ainoan spiritistin. So that their answers would all be wrong. Niin että kaikki heidän vastauksensa olisivat vikaa meneviä. They found the boy very soon. He löysivät pian tämän pojan. But then the police told the story. Mutta sitten poliisi kertoi tarinan. That there were over 100 clairvoyants had told the police where to find the boy. Että yli 100 selvännäkijää oli ilmoittanut poliisille, mistä poika löytyi. I think it was 106. Niitä taisi olla 106 selvännäkijää. And every one of them was wrong. Ja joka ainoa heistä oli väärässä. Kiitos Herralle. Amen. But the thing that concerns me is this, friend. Mutta se, mikä huolestuttaa minua, on tämä. The police have come to rely on people like this. Poliisit ovat alkaneet luottaa tällaisiin ihmisiin. Because God's people are so silent. Koska Jumalan kansa vaikenee. Now God doesn't make clairvoyance out of us. Hallelujah. Jumala ei tee meistä selvännäkijöitä. Hallelujah. And many people don't understand what the word of knowledge is. Monet ihmiset eivät tiedä, mitä tiedon sana on. It's not a Christian substitute for clairvoyance. Se ei ole mikään kristillinen vastine selvännäköisyydelle. But God, in answer to intercession, vaan Jumala vastauksena rukoukseen. He will open the way. He will lead the way. Avaa tien ja johdattaa. Without that kind of nonsense. Ilman sellaista siis selvän näkemisen roskaa. Now, I'll tell you what I mean so that you can understand. Kerro, mitä tarkoitan, jotta voitte ymmärtää. In the last few years, viime vuosien aikana, I found a terrible thing going on in churches. Olen havainnut kauhistuttavan asian tapahtuvan seurakunnissa. Here's a young man. Tässä on nuori mies. And he sees a young lady that he fancies. Ja hän näkee nuoren naisen, jota hän niin kuin ihastelee. And so he comes along to her and says, tulee hänen tykönsä ja sanoo, God has given me a word. Jumala on antanut minulle sanan, that we are to get married. Että meidän pitää mennä naimisiin. Poor girl is in a mess. Tyttö parka joutuu kauhean sekasotkuun. She's trapped. Hän on ansassa. Because on the one side she doesn't like the fellow. Toisaalta hän ei pidä koko kaverista. But if God gave him the word. Mutta jos Jumala antoi kaverille sanan. Well, if God did it. Jos Jumala sen teki. Well, God must know best. Niin Jumalan täytyy tietää paremmin kuin hän. But is it God? Mutta onko se Jumalalta? And then we find other things. Sitten havaitsemme muitakin asioita. Certain women in certain churches. Jotkut naiset määrätyissä seurakunnissa. Claiming to have a prophetic gift. Sanovat, että heillä on profetoimisen lahja. Saying, thus saith the Lord. Sanovat, näin sanoo Herra. This one will marry that one. Tämä menee tuon kanssa naimisiin. These witches ought to be stoned. Nämä noidat pitäisi kivittää. Kyllä. Every one of them. Joka ainoa. The Old Testament is right. Vanha testamentti on oikeassa. It's a hellish thing. Se on helvetillinen asia. And I've had so many come to me with this problem. Monet ovat tulleet tyköni tämän ongelmansa kanssa. I had a missionary come to me just the other day. Tässä eräänä päivänä lähetyssaaneja tuli tyköni. Back from the mission field. Hän oli palannut lähetyskentältä. She said, what am I to do? Hän sanoi, mitä minun pitää tehdä. She said, there's a man in a church over there. Tuolla on mies eräässä seurakunnassa. And he tells me God give him a word to marry me. Ja hän sanoi, että hän on saanut Jumalalta sanan, että meidän pitäisi mennä naimisiin. I said, oh my, another one. Minä sanoin, taas yksi. I said, now listen carefully, sister. Sanoin, kuulehan nyt tarkkaan, sisar. God doesn't do that. Jumala ei tee sellaista. He doesn't do that. Hän ei tee sellaista. Because he doesn't trade in witchcraft. Koska hän ei käy kauppaa noituudella. And I'll tell you what God has done. Minä kerron, mitä Jumala on tehnyt. He has built in a marvelous thing into people's hearts. Hän on rakentanut suuremmoisen asian ihmisten sydämiin. And don't marry any man until you fall in love with him. Äläkä mene kenenkään miehen kanssa naimisiin ennen kuin rakastut häneen. Kyllä. Eikö niin, veli? Amen. Amen. Normaali. Ja kyllä. And if two people are going to get married, jos kaksi ihmistä aikoo mennä avioliittoon, this is the first essential. Tämähän on ensimmäinen perusehto. They need to fall in love with each other. Niin täytyy rakastua. And if they don't fall in love with each other, jos he eivät rakastu, I don't care about any guidance. Niin minä en välitä ainakaan mistään johdatuksesta. Kyllä.
The first essential isn't there. Ensimmäinen perusedellytys ei ole se läsnä. But there is a danger. Mutta on olemassa vaara. You could fall in love with the wrong person. Tietysti voi rakastua väärään henkilöön. What protection then for the Christian? Mikäs suoja silloin löytyy kristitylle? The protection is very clear. Suoja on hyvin selvä. If the Spirit of God puts a little check there. Jos Jumalan henki panee siihen pienen tarkistuksen. And you have no peace. Ja sinulla ei ole rauhaa asiassa. Oh yes, you're very much in love. Oi, kyllä olet kovasti rakastunut. But something inside says, mutta jokin sisimmässä sanoo, että ei. That's all it says. Se on kaikki, mitä se sanoo. Then obey the voice of niin the Lord. Niin tottele tätä ääntä, minkä Herra antaa. Because it's a witness, not a voice. Sillä se on todistus, se ei ole ääni. Hallelujah. I came to a church in Sweden. Minä tulin erääseen seurakuntaan Ruotsissa. And after the meeting one night, he has two men. Kokouksen jälkeen erään iltana siellä on kaksi miestä. And they're kneeling down in a chair. He polvistuvat siellä tuolin ääressä. And the both of them weeping and weeping. Molemmat itkevät ja itkevät. I thought, hallelujah. Ajattelin, hallelujah. I didn't often see men doing that. Ei usein näe miesten itkevän. Erikoista Ruotsi. And so I went up to the first one. Mä menin ensimmäisen tykö. I said, what's the matter, brother? Mikä on hätänä, veli? Oh, I got such a problem. Mulla on sellainen ongelma. I said, well, what's your problem? Mikä on ongelmasi? And so he started to cry again. Hän alkaa taas itkeä. I said, now look, brother. Sanoin, kuulehan, veli. Get these tears away. Kuivaa nuo kyyneleesi. Let's hear the problem. Anna kuulua, mikä on ongelma. Well, he says, brother. Hän sanoo, kuule, veli. We have a prophetess in this church. Meillä on eräs naisprofeetta täällä seurakunnassa. Ooh, I said, not another one. Ei kai taas. I said, what did she say? Mitä hän sanoi? Well, she gave a prophecy. Hän antoi profetian. That I was to marry such and such a girl. Minun pitäisi mennä sellaisen ja sellaisen tytön kanssa naimisiin. And now she's married another fellow. Ja nyt hän onkin mennyt naimisiin toisen kaverin kanssa. And now she's out of the will of God, I'm out of the will of God, the husband's out of the will of se God. Se nainen on pois Jumalan tahdosta, minä olen pois Jumalan tahdosta, ja se mies on pois Jumalan tahdosta. I said, they hiljaa, veli. Just wake up. Herää nyt. And recognize a witch in your assembly. Ja havaitse tämä noita seurakunnan keskellä. The woman's married, that's the end of it. Nainen on avioliitossa ja se on sillä siis. It'll never be your chance to marry her unless the man dies. Sillä ei ole koskaan mahdollista mennä naimisiin hänen kanssaan, ellei se mies kuole. Stop being a fool. Lakkaa olematta typer. And for the second thing, God doesn't work this way. Ja toiseksi Jumala ei toimi tällä tavalla. I went to the other fellow. Minä menin sen toisen kaverin tykö. Weeping. Hänkin itki. What's the matter, brother? Mikä on hätänä, veli? Same prophetess. Sama profeetta. Same old story. Sama vanha juttu. I don't know how the pastor kept her in the church. Minä en tiedä, miten pastori piti sellaista noitaa seurakunnasta. I would have handed her over to the police long ago. Minä olisin luovuttanut aikoja sitten hänet poliisille. Kyllä. Now friends, let's not be stupid. Ystävät, älkäämme olko tyhmiä. You see, we are living in charismatic days, thank God. Me elämme karismaattisia päiviä, kiitos Jumalalle. But the problem is this. Mutta ongelma on tämä. There are all sorts of amateur prophets and prophets. On kaiken näköisiä amatööriprofeettoja, miehiä ja naisia. And I want to say this ever so strongly. Ja haluan sanoa tämän hyvin voimakkaasti. If anybody ever makes a prophecy and it's not fulfilled. Jos joku koskaan profeetoi ja se ei toteudu. Finish with them. Hylkää hänet. Have nothing to do with it. Älä ole missään tekemisissä. Silence them. Vaienna sellainen. Three times last year in England. Kolme kertaa viime vuonna Englannissa. I had people coming from different churches. Ihmisiä tuli eri seurakunnista tyköni. Because they said that somebody was very sick in their church. Koska he sanoivat, että joku oli hyvin sairas heidän seurakunnassaan. And the prophet had said. Ja profeetta oli sanonut. Sorry sisters, it's mostly prophetess. Valitaan sisaret, se on usein nimenomaan naisprofeetat. Anteeksi sisaret, but this is what we find so often. Näin vain havaitsemme käyvän usein. I'm not against the sisters. Ei minä ole sisaria vastaan. My mother is one. Minun äitinikin on eräs sisar. And my wife is one. Ja vaimonikin on eräs sisar. And my daughter is one. Ja tyttärenikin on eräs sisar. I'm very happy for the sisters. Minä olen hyvin iloinen sisarista. But not when they start doing things like this. Mutta en, kun he alkavat tehdä sellaista. In all three cases. Kaikissa näissä kolmessa tapauksessa. The prophet said. Profeetta sanoi. God will raise this person up in so many days. Niin monen päivän kuluttua Jumala nostaa tämän sairaan jalkeille. And in that many days the person was dead. Ja niiden päivien kuluttua henkilö kuolikin. But nobody had done anything. Mutta kukaan ei ollut tehnyt mitään näille profetioille. Nobody had understood. Ei kukaan ollut ymmärtänyt. This is false prophecy. Että tämä oli väärä profetia. Nobody had disciplined them. Ei kukaan ollut pannut kurin alle profeettia. Nobody had put them in their place. Ei kukaan ollut pannut niitä paikalle. They're allowed to continue to mess up the niiden sallitaan sotkea asioita seurakunnassa. Well, God make us quick of understanding. Antakoon Jumala meille nopean
ymmärryksen. That we don't go according to the seeing of the eyes. Että me emme mene silmäin näön mukaan. But according to the mind of the Lord. Vaan Herran mielen mukaan. Second Chronicles 26. Toisen aikakirjan 26. And in verse 5 we read these words. Jae 5 luemme nämä sanat. King Uzziah, this very, very great king. Kuningas Ussia, tämä suuri, suuri kuningas. Reigned for 52 years. Hän hallitsi 52 vuotta. He was a king that impressed the prophet Isaiah greatly. Hän oli kuningas, joka teki syvän vaikutuksen profeetta Jesajaan. In fact, he was such a strong personality. Tosiasiassa hän oli niin voimakas persona. It wasn't until he died that Isaiah really got through to God. Että vasta hänen kuolemansa jälkeen Jesaja todella kohtasi Herran. But look at this fifth verse. Mutta tämä viides jae. King Uzziah, when he was a young man. Kuningas Ussia, kun hän oli nuori mies. In the days of Zechariah the priest. Sakarian papin päivi. Who had understanding in the visions of God. Jolla oli Jumalan näkyjen ymmärrys. Now, there it is. Siinä se on. The spirit of understanding. Ymmärryksen henki. Now, the Hebrew for that is very interesting. Hebrean kieli tässä on mielenkiintoista. Because it says that he had understanding in the seeing of God. Koska sanotaan, että hän ymmärsi Jumalan näkemisessä. An Old Testament prophet saw visions. Vanhan testamentin profeetat näkivät näkyjä. Yes, there are demonic visions as well. On tietysti olemassa myöskin demonisia näkyjä. And at the end of Israel's history, there were many who had that. Ja Israelin historian lopussa niitä oli monta. And let's beware of our day too, friends. Varokamme myöskin meidän päiviämme. Because we're at the end of the nation's history. Koska me olemme kansakunnan historian loppuvaiheessa. And there will be many false prophets. Ja tulee monia vääriä profeetteja. And if ever the church needed the spirit of understanding, it's now. Jos koskaan seurakunnan on tarvinnut ymmärryksen henkeä, niin and nyt. There are laws for that and the protections for siihen that. Löytyy lakinsa ja myöskin määrätyt suojatoimenpiteet. We'll deal with those things in a moment. Käsittelemme niitä aivan kohta. But what this is saying is this. Mutta mitä tämä sanoo on tämä. He could see things the way God saw them. Hän saattoi nähdä asioita niin kuin Jumala näki. And this is at the center of the prophetic gift. Ja tämä on profeetallisen lahjan keskipisteenä. To see the thing as God sees it. Nähdä asiat niin kuin Jumala. I believe the test of true leadership in the church. Minä uskon, että oikean johtajuuden testi seurakunnassa is to be able to see the thing as God sees. On siinä, että hän näkee asiat niin kuin Jumala näkee. To have the understanding that comes from God. Että hänellä on ymmärrys, joka tulee Jumalalta. How else shall we prophesy properly? Kuinka muutoin voimme oikein profetoida? How else shall we know the will of God? Kuinka muutoin voimme tietää Jumalan tahdon? How else shall we make the decree of faith? Kuinka muutoin voimme suorittaa uskon julistuksen? How else shall it be done, friend? Miten muutoin se voi tapahtua? And it's there where the power of leadership really lies. Ja tällä alueella on todellinen johtajuuden voima. Well now, how does this come to pass? Kuinka tämä toteutuu? We're going to have to look at several scriptures. Katsotaan useita Raamatun paikkoja. Because it's spread out over the whole of the scriptures. Koska tästä asiasta puhutaan kaikkialla Raamatussa. Let's begin in Luke 24. Aloitamme Luukkaan luvusta 24. And we will look towards the end of that chapter. Katsomme sen luvun loppupuolta. Verse 45. Ja 45. Marvelous things are reported in Luke's last chapter. Ja suuremmoisia asioita kerrotaan Luukkaan evankeliumin viimeisessä luvussa. You remember what I told you about the new birth? Muistat, mitä kerroin uudesti syntymisestä? And how the disciples were born again in the upper room. Kuinka opetuslapset uudesti syntyivät yläsalissa. Did it do? Anything for them. Vaikuttiko se mitään heissä? It surely did. Kyllä toki se vaikutti. They were still waiting for the day of Pentecost. He edelleen odottivat helluntaipäivää. But in what way were the disciples changed after that memorable mutta day of resurrection? Millä tavalla opetuslapset muuttuivat tuona unohtumattomana ylösnousemuspäivänä? Well, Dr. Luke tells us four things here. Lääkäri Luukas kertoo tässä neljä asiaa. He tells us in verse 36. Jakeessa 36 hän sanoo. Jesus stood amongst them and said, peace be unto you. Jeesus seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauha.
rauha teille. He didn't give them a text about peace to hang on the wall of the church. Hän ei antanut heille tekstiä rauhasta, jonka olisi voinut ripustaa seurakunnan seinälle. But he gave them peace. Vaan hän antoi heille rauhan. And they needed it badly. He tarvitsivat sitä kipeästi. Because they become so full of fear. Koska olivat tulleet niin pelokkaiksi. The second thing is in verse 45. Toinen asia on jakeessa 45. Then opened he their understanding. Silloin hän avasi heidän ymmärryksensä. That they might understand the scriptures. Käsittämään kirjoitukset. Listen, my beloved friend. Kuule, rakas ystävän. And you must understand me now. Sinun täytyy nyt ymmärtää minua. We put such importance on Bible seminary. Me panemme niin valtavan tärkeyden raamattu seminaareihin. They are necessary. Siis näihin kouluihin, ne ovat välttämättömiä. But we put too much emphasis there. Mutta me korostamme niitä liikaa. We make it the big thing. Me teemme niistä suuren asian. If somebody got an exam, a degree. Jos joku saa sitten tällaisen arvosanan. Then they can go to the mission field. Hän voi lähteä lähetyskentään. Or then they can go into the pastor. Tai sitten astua pastorin virkaan. Who said so? Kuka niin on sanonut? They need to be taught, of course. Tietysti tarvitaan opetusta. But is that the qualification? Mutta onko tämä edellytys? Now listen to me. Kuulehan nyt. These men here, nämä miehet tässä, they had been in the most marvelous seminary for 3.5 years. Olivat olleet loistavimmassa teologisessa koulutuksessa 3.5 vuotta. They had lived with the principal. Olivat eläneet itse rehtorin seurassa. They walked with him around the land. Kulkivat hänen kanssaan ympäri maata. He taught them day after day. Hän opetti heitä päivästä päivään. Sometimes he taught them for 3 days non-stop. Joskus hän opetti heitä 3 päivää ihan non-stoppina. Kiitos Herralle. Amen. Non-stoppia. Amen. And not only did he teach them, eikä hän vain opettanut heitä, but he demonstrated for them. Mutta hän teki heille näytteitä. What he was doing and what he was saying was teaching them the whole time. Se mitä hän teki ja mitä hän puhui, se oli opetusta koko ajan. And when he took them up on the hill outside Capernaum, kun hän vei heidät kukkolalle Kapernaumin yläpuolelle, for the sermon on the mount, sinne vuorisaanan paikalle. Look what the Spirit of God said. Katso mitä Jumalan henki sanoo. When he was sitting down, kun hän istuutui, he wasn't selling anything, he was teaching. Ei hän myynyt mitään, hän opetti. When he was sitting down, kun hän istuutui, he opened his mouth and taught them. Hän avasi suun. Ja opetti heitä. Why does the Lord say that? Miksi Herra näin sanoo? Because he was teaching them so much with his mouth shut. Sen tähden, että hän opetti heitä myöskin niin paljon suu kiinni. There was never a Bible school like that. Ei ole koskaan ollut sellaista raamattukoulua. And after 3.5 years of that. Ja 3.5 vuotta tätä koettuaan. They still didn't understand. He eivät vieläkään ymmärtäneet. Oi voi. They still didn't understand. Vieläkään eivät ymmärtäneet. No wonder we have problems. Ei ihme, että meillä on ongelmia. When people go through our seminaries, kun ihmiset käyvät läpi meidän teologisen koulutuksemme, if the Lord doesn't open their understanding, jos ei Herra avaa ymmärrystä, we talk about dead churches. Me puhumme kuolleista kirkoista. How does a church become dead? Kuinka voi seurakunta tulla kuolleeksi? It starts in the pulpit. Se alkaa saarnatuolista. Eikö niin? It's the pulpits that destroy the churches. Se on saarnatuolit, jotka tuhoavat seurakunnat. If a man gets in the pulpit unanointed, jos henkilö astuu saarnan paikalle voitelemattomana, he begins to put death into the churches. Hän alkaa asettaa kuolemaa seurakuntiin. Thank God the position is changing all over the world. Kiitos Jumala, että kaikkialla maailmassa tilanne on nyt muuttumassa. Hallelujah. Amen. Do you remember what happened in one place? Muistatte, tiedätkö mitä tapahtui erässä paikassa? The preacher, the God met him. Jumala kohtasi saarnaajan. And he went back into the pulpit to preach. Ja hän meni takaisin saarnatuoliin julistamaan sanaa. And immediately the sheep understood. Ja välittömästi lampaat ymmärsivät. Until one man shouted out. Kunnes eräs mies huusi. Hallelujah, the minister's converted. Hallelujah, pappi on tullut uskoon. Hallelujah. Amen. Voi voi. Well, it should never be like that, should it? Näin ei tietysti tarvitsisi koskaan olla. But I understand why it is like that. Mutta me ymmärrämme, miksi näin voi käydä. The main theologians in England. Tärkeimmät teologit Englannissa. I think I mentioned this the first night. Luulen, että mainitsin siitä ensimmäisenä iltana. They met together with their big heads. He kokoontuivat suuripäisinä. To tell all the Christians in England. Kertoakseen kaikille Englannin kristityille. We can forget about the deity of Jesus Christ. Voimme unohtaa Jeesuksen jumaluuden. Sakas poikat. We'll forget about them. Me unohdamme puolestaan nämä poikaparat. Their words are empty nonsense.
Heidän sanansa ovat tyhjää roskaa. And yet they've been studying for years and years and years. Kuitenkin he ovat opiskelleet vuosia ja vuosia. Now will you understand something today? Tahdotko ymmärtää jotain tänään? There's only one who can give an understanding in the scriptures. Vain yksi voi antaa ymmärrystä kirjoituksiin. And it's the spirit of understanding. Ja hän on ymmärryksen henki. 3.5 years with Jesus. 3.5 vuotta Jeesuksen kanssa. And at the end. Ja lopussa. He opens their understanding. Hän avasi heidän ymmärryksensä. That they might understand the scripture. Käsittämään kirjoituksia. I can see Peter and John sitting down. Voi nähdä, miten Pietari ja Johannes ovat siellä istumassa. Voi, veli. Do you know what this means? Tiedätkö, mitä tämä tarkoittaa? Yes, I just found it myself. Kyllä, juuri itse tänään havaitsin saman asian. And you know what this means? Tiedätkö, mitä tämä tarkoittaa? Yes, I found it yesterday. Eilen havaitsin saman asian. Listen, kuulehan. 25 years ago. 25 vuotta sitten. I was in the wilderness. Minä olin erämaassa. I was alone with the Lord. Olin yksin Herran kanssa. God spoke to me. Jumala puhui minulle. And said, "You don't go the way you're going anymore." Ja sanoi, et kulje enää sitä tietä, mitä olet kulkenut. From this day. Tästä päivästä. I will be your teacher, nobody else. Minä itse olen sun opettajasi, ei kukaan muu. You're listening far too much to men. Kuuntelet aivan liian paljon ihmisiä. Let it cease today. Loppukoon se tänään. I will be your teacher from today. Minä olen tästä päivästä sinun opettajasi. Well, I said, "That's very nice, Lord." Ajat sanoin, sehän on vallan hienoa, Herra. I couldn't think of a better teacher. En voinut ajatella mitään parempaa opettajaa. I don't know about the student you've got. En sitten voi sanoa, että en tiedä kyllä minkälainen oppilas tämä on. But if you will be the teacher, I will take you as my teacher. Mutta jos sinä olet minun opettajani, niin otan sinut sellaisena vastaan. But then I found something. Sitten havaitsin jotain. I had to come to classes every day. Minun piti mennä luokkaan joka päivä. Voi. And so I got into the Holy Ghost Bible College. Ja niin minä menin Pyhän Hengen Raamattukouluun. Kyllä. And I've never been able to get out. Enkä ole päässyt koskaan pois sieltä. Because he doesn't give diplomas. Sillä hän ei jaa mitään todistuksia. Hallelujah. He doesn't have exams. Eikä hänellä ole kokeita. But there are many tests. Mutta testejä kyllä on. Kiitos Herralle. But you don't get out, friends. Mutta pois sieltä ei pääse. And then I said, Lord. Sitten sanoin, Herra. If the Holy Spirit is to be my teacher. Jos Pyhä Henki kertoo minun opettajani. This book tells me something. Tämä kirja kertoo jotain. That you have put teachers in the church. Että sinä olet asettanut opettajia seurakuntaan. It's a special ministry of the Spirit. Se on erityinen hengen virka. If you put teachers in the church. Jos sinä olet pannut opettajia seurakuntaan. Why do you tell me I mustn't listen to them? Miksi sanot, että minun ei pidä heitä kuunnella? He said, I didn't say that. Hän sanoi, minä niin sanonut. He said, I will be your teacher from today and not men. Hän sanoi, minä olen sinun opettajasi tästä päivästä, eikä ihmiset. Well, Lord, what about these teachers? Sanon, entä sitten nämä seurakunnan opettajat? It took a little while to get the picture clear. Meni vähän aikaa, kunnes kuva selveni. And then I saw what it was. Sitten näin, mistä oli kysymys. The teachers God had put in the church. Opettajat Jumala on pannut seurakuntaan. Hear me carefully. Kuule tarkoin. What became my corrector. Olivat sitä varten, että he olisivat minulle oikaisijoina. Kyllä. And these teachers took on a new role altogether. Ja näin opettajille tuli kokonaan uusi rooli. I began to look upon them in a new way. Minä aloin katsoa heitä aivan uudella tavalla. And when the teacher stood up to teach. Ja kun opettaja nousi opettamaan. And he said, we will turn to chapter 7. Ja sanoi, me käännymme lukuun se ja se. I said, oh, that's wonderful, Lord. Ajattelin, sehän on suuremmoista, Herra. I was there last week, you remember. Olin viime viikolla kanssa siinä samassa luvussa. Now, let him correct anything I got wrong. Oikaiskoon hän nyt kaiken, minkä minä olen omaksunut väärin. What a blessing. Mikä siunaus. These men became a new blessing. Näistä miehistä tuli uusi siunaus. Because instead of being my instructors, they become my correctors. Sen sijaan, että olisivat olleet minun ohjaajani, heistä tuli minun oikaisijoitani. We rely too much on people. Me nojaudumme liikaa ihmisiin. The church is something unique. Seurakunta on jotain ainutlaatuista. The Lord is to be the teacher. Ja Herran itsensä tulee olla opettaja. Why do you think John said? Miksi luet Johanneksen sanoneen? The anointing you've received abides with you. Se voitelu, minkä olette saaneet, se pysyy teissä. You need not any man to teach you. Ettekä tarvitse, että kukaan teitä opettaa. Somebody said to me. Joku sanoi minulle. Well, if the Holy Spirit's your teacher. Jos kerta Pyhä Henki on opettajasi. Why do you need correctors? Miksi tarvitaan sitten edes oikaisijoita? Isn't he the perfect teacher? Eikä hän ole täydellinen opettaja. Oh, jawohl, ich sagen. Totta kai, sanon. But I'm not the perfect student. Mutta minä en ole suinkaan täydellinen oppilas. And I can learn things wrongly even from the perfect teacher. Ja minä voin omaksua asioita väärin jopa
täydelliseltä opettajalta. This is why fellowship in the church is so important. Ja sen tähden tämä seurakunnan keskinäinen yhteys on niin tärkeä. But I've found the problem sometimes. Mutta joskus havaitsen ongelman. I've had to go to some teachers. Olen joutunut menemään muutamien opettajien puheille. And say, but brother. Mutta veli. The word says. Raamattu sanoo. It's not easy. Se ei ole helppoa. I think of one dear brother. Ajattelen erästä rakasta veljeä. His name is known around the world, so I won't mention it. Hänen nimensä on tunnettu ympäri maailmaa, niin että minä en mainitse sitä. Extraordinary teaching gift. Aivan ainutlaatuinen opetuksen lahja. So much of his teaching has been a great blessing. Ja niin suuri osa hänen opetuksesta on ollut suurta siunausta. Confirmed so much for me. Ja vahvistanut niin monta asiaa minulle itselleni. We were preaching together at the convention. Eräissä juhlissa saarnasimme molemmat. And he said to the people. Hän sanoi kansalle. Don't fear about getting the wrong spirit. Älä pelkää sitä, että voit saada väärän hengen. When you seek the baptism in the spirit. Kun etsit hengen kastetta. And you're in the presence of the baptizer. Ja olet kastajan edessä. You can't receive a wrong spirit. Et sinä voi saada vastaanotetuksi väärää henkeä. I had to say to him, my dear brother. Minun täytyy sanoa, että kuule rakas veli. Where was Judas Iscariot when he received the wrong spirit? Missä Judas Iskariot oli, kun hän vastaanotti väärän hengen? He was right in the presence of the Lord Jesus. Hän oli aivan Herran läheillä. Twice it happened. Kaksi kertaa niin tapahtui. And all he needed to have done was turn to the Lord and he'd have been delivered. Ja hän olisi täytynyt vain kääntyä Herran puoleen ja tulla vapautetuksi. But he didn't do it. Mutta hän ei tehnyt sitä. Then this beloved brother said. Silloin tämä rakas veli sanoi. Oh well, yes, you are right, he said. Olet oikeassa, hän sanoi. But you don't tell the people that. Mutta eihän sellaista voi kansalle sanoa. I said, brother, you must tell the people that. Minä sanoin, sehän täytyy sanoa kansalle. Because some people are receiving a wrong spirit. Koska jotkut ihmiset ottavat vastaan väärän hengen. And people who are taught in the Lord wonder why it happens. Ja ihmiset, jotka ovat opetettuja Herrassa, ihmettelevät, miksi näin tapahtuu. You see what I'm trying to say to you. Näet, mitä yritän sanoa, eikö niin? Now one of the biggest things we must be careful of. Eräs suurimpia asioita, mitä meidän tulee varoa, is human pride. On inhimillinen ylpeys. Because if we start to let pride come in, jos me alamme päästää ylpeyttä sisimpäämme, this teacher just stops teaching. Tämä opettaja lakkaa opettamasta. Waits for you to repent. Hän odottaa, että sinä teet parannuksen. And you come to the class every morning. Joka aamu menee sitten luokkaan. Here I am, Lord. Tässä minä olen, Herra. But he doesn't say anything. Mutta hän ei puhu mitään. You sit there in the class. Istut luokassa. Wrestling with the word of God. Kamppailet Jumalan sanan kanssa. You don't get anything. Mutta et saa mitään. Just waits for you to repent. Hän odottaa, että sinä teet ensin parannuksen. Kiitos, Herrani. He's a wonderful teacher. Hän on suuremmoinen opettaja. Now that's just one thing. Tämä on vain yksi asia. Go to 2 Timothy 2. Toisen Timoteus kirjeen 2. And verse 7. Sieltä jae 7. Consider what I say. Harkitse, mitä sanon. And the Lord give you understanding in all things. Ja Herra on antava sinulle ymmärrystä kaikkeen. Ah. Paul understood something. Paavali ymmärsi jotain. He could say it clearly because he understood it himself. Hän saattoi sanoa sen selvästi, koska hän ymmärsi sen itse oikein. He could take his son in the faith, Timothy, and say. Hän saattoi ottaa tätä poikaansa uskossa kiinni ja sanoa. Listen, young man. Kuulkaa, nuori mies. The Lord has shown me. Herra on osoittanut and minulle. And you better understand it. Ja sinun on parasta se ymmärtää. And make sure that you believe it. Ja pidä huoli, että uskot sen. But Paul didn't do that. Mutta Paavali ei sanonut niin. He just said to him, here it is, my son. Hän sanoi, tässä se on. Poikani. Listen to what I'm telling you. Kuule nyt mitä sanon. And the Lord give you understanding. Ja Herra antaa sinulle ymmärrystä. Turn to Acts chapter 1. Apostolien tekojen ensimmäinen luku. And I hope this frightens you to life. Ja toivon, että tämä säikäyttää sinut henkiin. Most people get frightened to death. Monet säikähtävät kuollakseen. But I hope this frightens you into new life. Mutta toivon, että tämä säikäyttää sinut uuteen elämään. When this little book opens, kun tämä pieni kirja avautuu, the first thing it says, ensimmäinen mitä sanotaan, the things which Jesus began to do and teach. Asioista, kaikesta mitä Jeesus alkoi tehdä ja opettaa. There it is again. Siinä se on jälleen. Do and teach. Tehdä ja opettaa. Until the day he was taken up. Hamaan siihen päivään, jona hänet otettiin ylös. Now what was Jesus doing during those 40 days? Mitä Jeesus teki noiden 40 päivän aikana? When he appeared to the disciples. Kun hän ilmestyi opetuslapsille. On the day of resurrection, he opened their understanding. Ylösnousemuspäivänä hän avasi heidän ymmärryksensä. And what did he do for the next 40 days? Mitä hän teki seuraavan 40 päivän ajan? Whenever he chose to meet them. Aina kun hän valitsi kohdata heidät. Look at verse 2, friend. Katso jaetta 2. After that he through the Holy Ghost had given commandments. Sitten kun hän Pyhän Hengen kautta oli antanut käskynsä. I marvel at that.
Minä ihastelen tätä. That ought to scare the life into you. Tämän pitäisi todella säikäyttää elämän sinuun. Yeah, yeah. I've never seen the need for doctrinal statements of faith in church. Minä en ole koskaan nähnyt tarvetta opillisista tunnustuksista seurakunnassa. Let me shock you. Salli minun nyt oikein sokerata. Anteeksi, ystävät. I've never seen the real use for the Apostles' Creed. Minä en ole koskaan löytänyt edes todellista käyttöä apostoliselle uskon tunnustukselle. I know the reason for it, please. Tiedän syyn, miksi sitä käytetään. But stop and think a minute. Mutta pysähdypä ajattelemaan hetkeksi. What is the use? Mikä hyöty that we say we believe that, we believe this. Kun me sanomme, minä uskon tämän ja minä uskon tämän ja tämän. If we are not living that, what's the good of it? Jos me emme elä sitä, mitä se tunnustus hyödyttää? You know what I'm saying? Tiedät, mitä tarkoitan. I don't mean that you should stop your Apostles' Creed. En sano, että pitäisi lopettaa sen tunnustuksen lausuminen. I wouldn't be stupid. En minä haluaisi tyhmä olla. But you know, each denomination has its own little statement. Mutta eri kirkkokunnilla on omat tunnustuksen. I haven't read one yet that's complete. Minä olen yhtään lukenut sellaista, mikä olisi täydellinen. And what do these statements of faith do? Ja mitä nämä uskon tunnustukset saavat aikaan? They successfully keep us divided from each other. Ne onnistuneesti pitävät meidät erillään toisistamme. Eikö niin? Well, look what Jesus is doing here. Katso, mitä Jeesus tässä tekee. The Son of God. Jumalan poika. Jehovah, the Lord. Jahve, Herra. The head of the church. Seurakunnan pää. Surely, when he sees his disciples. Tietysti, kun hän näkee opetuslapsensa. He just needs to say to them. Hänen tarvitsee vain sanoa heille. My commandments are as follows. Minun käskyni ovat seuraavat. Yks, kaks, kolme, neljä. He didn't do that. Näin hän ei tehnyt. He gave commandments through the Holy Ghost. Hän antoi käskynsä Pyhän Hengen kautta. Do you understand? Ymmärrätkö? Oh, the Lord give you understanding. Herra, antakoon sinulle ymmärrystä. We can put our rules into the church. Me voimme panna sääntömme seurakuntaan. And the rules are scriptural. They are necessary. Ja säännöt ovat raamatullisia. Ne ovat välttämättömiäkin. But if the Holy Ghost didn't give them to us. Mutta jos Pyhä Henki ei niitä ole meille antanut. If they're not quickened to our spirit. Jos ei Henki ole tehnyt niitä meille eläväksi. What's the good of it, friend? Mitä se hyödyttää? It's just become a law. Siitä on tullut vain laki. We do it because we have to. Me teemme sen, koska meidän täytyy. But have you noticed the difference? Mutta oletko havainnut, mikä ero siinä when on? The Holy Spirit shows it. Kun Pyhä Henki sen sinulle näyttää. You do it because you want to. Sinä teet sen, koska sinä haluat tehdä. Amen. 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 Now our brother has to leave the meeting. Velimme joutuu lähtemään aikaisin tästä tilanteesta. Herran siunausta, tilanne. Veli. He's not running away, he has to go. Ei hän pakoon lähde, hänen täytyy mennä. Kiitos herralle. Oh, let's understand, friends. Ymmärtäkäämme, ystävät. Here are these marvelous things. Tässä ovat nämä suuremmoiset asiat. Let me help you. Haluaisin auttaa sinua. When I got married. Kun minä menin naimisiin. After a few weeks. Muutama viikon kuluttua. I had my arms around my wife. Käsivarteni oli vaimoni ympärillä. I still do that after 32 years. Minä vieläkin joskus teen näin 32 vuoden jälkeen. Amen. But on this day, mutta tuona päivänä, I noticed her cheeks were very rosy. Havaitsin, että hänen poskensa olivat kovin rusottavat. Now she has an olive skin. Hänellä on tuollainen oliivi-iho. She's not Italiano. Ei hän ole silti italialainen. But she has olive skin. Mutta hänellä on tuollainen oliivi-iho. And olive skins well don't have red cheeks. Ja sellaisissa ei tavallisesti näy tällaiset posken rusotukset. Eikö niin, suomalainen, kyllä. But her cheeks were red. Mutta hänen poskensa olivat punaiset. So I tightened my grip. Minä lujensin otettani. Came off. Se lähtikin pois. I said, what are you doing? Sanoin, mitä sinä oikein teet? Oh, she says, leave me. Hän sanoi, anna minun olla. They always say that when they don't want you to. Women always say that when they don't want you to. Näin he aina sanovat, kun eivät todella sitä kuitenkaan tarkoita. Eikö niin, sister? Well, she says, you know, my skin is olive. Tiedäthän, että ihoni on tällainen oliivi-iho. So many people ask me if I'm sick. Ja niin monet tekevät kysymyksiä, että oletko sinä sairas. I'm tired of them asking, so I put some. Mä olen väsynyt heidän kysymyksissä, minä panin vähän väriä poskiin. Why don't you use it to ask them to pray for you? Sano. Why don't you use it to ask them to pray for you? Miksi sinä et käytä hyväksi sitä, että pyydät heitä rukoilemaan puolestasi? But she was a little bit irritated. Mutta hän oli hiukan häiriytynyt siitä. I never said anything. En sanonut sen enempää. I didn't say, vaimo, take it off. Ota pois se. How silly.
Miten tyhmä. Submit to your husband. Ole alamainen miehellesi. Oh, hiljaa. I just committed it to the Lord. Minä vein asian vain Herralle. I said, Father. Sanoin, isä. She went to the Lord. Hän meni itse Herran puheille. She said, well, Lord, what do you think about that? Herra, mitä sinä tästä ajattelet? Seems like he doesn't like it. Näyttää siltä, että mieheni ei pidä siitä. But I'm like this. Mutta minä olen tällainen. So there's just one thing, you'll have to do something. Sinun täytyy tehdä jotain, Herra. A month later. Kuukautta myöhemmin. I noticed her cheeks were very nice and pink again. Havaitsin, että ne poskensa jälleen rusottivat kauniisti. So I tightened my grip. Minä taas otin otteen. It didn't come off. Nyt ei se lähtenytkään pois. I said, hey, what happened? Sanoin, mitä on tapahtunut? And then she told me what had happened. Sitten hän kertoi. She said, I went to the Lord with it. Minä menin Herran eteen asian tähden. And he put the color in. Ja hän antoi väriä poskiin. Hallelujah. And she still got it. Ja hänellä on se vieläkin. Kiitos Herralle. And I haven't had to buy that rubbish for 32 years. Eikä sitä roskalle tarvinnut ostaa 32 vuoteen. Hyvä on skotlantalainen. Amen. You see, she got it from the Lord. Katso, hän sai sen Herralta. And it became a vision. Ja siitä tuli näky. A tremendous vision for her. Valtava näky hänen elämään. And no trouble between us. Eikä mitään ongelmaa tullut meidän välillemme. Husband. Miehet. Husbands, love your wife. Rakastakaa vaimoanne. As Christ loved the church. Niin kuin Kristus rakasti seurakuntaa. And laid down his life for it. Ja antoi henkensä alttiiksi sen edestä. Too many husbands lay down the law. Lay down the law. They lay down the law instead of laying down their lives. Liian monet miehet antavat alttiiksi lain sen sijaan, että antaisivat alttiiksi elämänsä. Kyllä. Ymmärrätkö, ystävät? Yes. Now, friends. No niin, ystävät. Couple more scriptures and then the time will be finished. Pari Raamatun kohtaa vielä ja aikamme on mennyt. Will you come to Proverbs chapter 2, of course? Sananlaskujen toinen luku, tietysti. You couldn't take a subject like this without the Proverbs. Ei tällaista aihetta voi käsitellä ilman sananlaskuja. Verse 5, verse 1. Yksi. My son, if you receive my words. Poikani, jos sinä otat minun sanani vastaan. Notice words. Minun sanani huomaa monikko. Thank God the whole book is inspired. You can take it. Kiitos Jumala, että koko kirja on innoitettu. Voit ottaa sen. Receive my words. Otat vastaan minun sanani. And hide my commandments with you. Ja kätket minun käskyni mieleesi. What will it do? Mitä se saa aikaan? Verse 5. Jae 5. Then you will understand the fear of the Lord. Silloin pääset ymmärtämään Herran pelon. And you will find the knowledge of God. Ja löydät Jumalan tuntemisen. Verse 9. Jae 9. Then you will understand righteousness. Silloin ymmärrät vanhurskauden. And justice. Ja oikeuden. And equity. Ja vilpittömyyden. Yes, every good path. Hyvyyden tien kaiken. You will understand it. Ymmärrät sen. You won't be a fool like Job's three friends. Et ole typerä niin kuin Jobin kolme ystävää. They had the wisdom of the ages. Heillä oli aikakausien viisaus. But it was human wisdom. Mutta se oli inhimillistä. And they said, if you were righteous, you wouldn't be sick. Ja he sanoivat, jos sinä olisit vanhuskas, et olisi sairas. Roska. There are many fools saying the same thing now. Monet typerät sanovat samalla lailla tänään. Haven't you noticed? Etkö ole pannut merkille? It's very often the righteous who suffer. Hyvin usein vanhurskas kärsii. It's the godless who prosper. Ja jumalaton menestyy. Kyllä. Let's beware of a wrong understanding. Varokaamme väärää ymmärrystä. Receive my words and hide my commandments in your heart. Vastaa minun sanani ja kätke käskyni sydämeesi. And I will make you a quick understanding. Ja minä annan sulle virkeän ymmärryksen. Have a look at Ephesians chapter 1. Efesolaiskirjeen ensimmäinen luku. And verse 18. Jae 18. Kyllä. The eyes of your understanding being enlightened. Hän valaisi teidän sydämenne silmät. That you may know what is the hope of his calling. Että tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut. The riches of his glory and the inheritance in the saints. Kuinka suuri hänen perintönsä, kirkkaus hänen pyhissään. On what basis? Millä perustalla? Verse 16. Jae 16. Cease not giving thanks for you, make mentioning of you in prayers. En lakkaa kiittämästä teidän tähtenne, kun muistan teitä rukouksissa. So here was the prayer of the apostle behind these people. Tässä oli apostolin rukous näiden ihmisten taustavoimana. So that the eyes of their understanding may be opened. Jotta heidän ymmärryksensä silmät avautuisivat.